No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa on taas viikkokatsauksen aika ja nyt on viikko numero 234. Ja tässä tällä viikolla on tullut työstettyä räppijuttua. Mulla on ollut polvet nyt viimeiset päivät on ollut aika kipeät ja se tuli vähän yllättäen, että mulla on tää keho vähän tällainen, että se ei aina varottele ennen kuin se rupeaa niinku oikeasti särkemään taas, niin on pitänyt ottaa vähän iisimpää ja löysin uuden ihan ehdottomasti suosikkikirjailijan tässä, toi Mario Puzo, eli mies, joka on tämän hyvinkin tunnetun mafia-thrillerin takana. Ja häntä olen sitten lueskellut ja siitä kirjasta on sitten syntynyt vaikka minkälaisia luovia ideoita. Tänään lähden kehittämään tämmöistä uutta kieltä käyttäen englannin kieltä, tai pari päivää sitten uutta kieltä käyttäen englannin kieltä vähän niin kuin siinä juurena ja sitten niin kuin muuttaen niitä sanoja tietyllä tapaa luoden uutta tämmöistä niin kuin vocabulary. Ja mä tein siitä videon englanniksi, I'm using English as a route to create my own language. Ja sitten lisäksi niin mä ajattelin, että mä teen ihan siitä, niin kun mä pistän ne sanat ylös ja sitten niin kun jossain vaiheessa rupeaa miettimään sitä, että voisiko tästä oikeasti tehdä semmoisia jutuja, joita voisi ruveta niin kun käyttäänkin. Että sille. Mutta se on tossa vaiheessa tässä vaiheessa. Sitten mä tein tommosen yhden video, jossa mä yhdistin periaatteessa niin kun mä yhdistin niin kuin periaatteessa kaiken sen, mitä mä yleensä kuvaan. Mä yhdistin sen yhteen videoon. Ja musta tuntuu, että se voisi olla hyvä tapa esimerkiksi, kun mä yleensä tuon ulkon niin kuin nykyään, mä pidän maskia päässä. Se muuttaa mun ääntä vähän silleen ja se niin kuin, äänenlaatu ei ole muutenkaan niin hirveän hyvä, kun mä kuvan sillä toisella kameralla. Mutta jos ne klipit on semmosia aika lyhyitä ja siellä videon välissä ja sit valtaosa olisi niin kuin sitä juttu, missä on niinku se ääniraita on kuvattu täällä sisällä, se ääniraita on hyvä, mutta sitten siinä taas on tulee niitä täyteklippejä silleen pyörii siihen niinku luontokuvausta ja muut, niin musta tuntuu, että se oli aika hyvä kokonaisuus ja mä heitin sen setin silleen hyvin niinku vapaaluontoisesti ja hyvin niinku vapaasti käytännössä sitten eri videoille ja sitten sen jälkeen yhdistin kaiken yhteen editoimaan ja loin thumbnailit ja kaikkea tämmöistä. Ja tätä duunihan liittyy tähän totusetsivään kanavaan perkeleesti, mitä te ette tavallaan niin kuin näe ja mitä te luultavasti ette osaisi myöskään tehdä. Ja mä oon miettinyt sitä, että olisi siistiä lähteä ehkä kuvaamaan varmaan lähinnä niin kuin noita niin kuin in-between-klippejä jonnekin muualle, mutta sitten toisaalta täällä, missä mä nyt elän, niin täälläkin on siistejä juttuja kyllä paljon. Mutta jotenkin musta tuntuu siltä, että olisi siistiä käydä nyt niin kuin lämpimän kauden aikan kanssa jossain muualla, mutta kun ei ole autoa meikällä, niin se ei onnistu silleen. Ja sit se on muutenkin se, että mä oon halunnut pitää mun YouTube-kanavan sellaisena, että mä en niin kuin lähe sen takia, että mä lähtisin kuvaamaan, niin mä en lähde kuvaamaan niin kuin mitään. Että se niin kuin Tämä liittyy lähinnä siihen, että kun sä lähdet kuvaamaan jotain sen takia, että sä lähdet sitä kuvaamaan, niin sä otat semmosia riskejä, sä teet sellaisia asioita, joita sä et tavallisesti niin kuin ehkä tee. Ja se voi olla, että kun mä tuon uuden kameran hommasin, niin mä innostuin vähän kävelemään ehkä liikaa ja kuvailemaan tuolla ulkon niin kuin vähän liikaa, niin voi olla, että on tullut rasitettu itteensä vähän tavallista enemmän tässä ja silleen, mutta fyysinen kunto on pysynyt hyvänä ja toi maski, minkä mä hommasin, toi Aerinum, niin se on niinku ensinnäkin mun masennus on melkein kokonaan niinku jotenkin väistynyt tästä, mutta se voi johtua siitä, että no nyt on alkanut aurinko paistaa ja on kivat kelit. Se voi johtua siitä, mutta sillä maskilla oli kyllä luultavasti suuri, se vaikuttaa jotenkin noin niinku pakokaasut silleen, että jos on jotain tämmöistä pistää aivot tukkoon ja sitten jotenkin rupeaa masentaa. Ja se oli hyvä hankinta. Ja mä oon muokannut sitä kanssa, mitä mä kuvaan. Ja mä ajattelen niin kuin jatkossa just tolleen, että mitä jos rupeaisi tekemään enemmän semmosia niin kuin megavideoit sitten aina. Mulla on vielä yksi video, joka mun pitää kuvaa. Ja, tai siis yksi video, joka pitää vielä editoida tässä semmosista kaloista. Mutta joka tapauksessa
Mitä muut mä oikeastaan tässä voin niin kuin sanoa, niin on just toi, että mä yritän kehittää aina jotain tavallaan luovaa ja vähän jotain uutta ja samalla pitää jonkun tietynlaisen semmoisen niin kuin tunnistettavuuden siinä ja mun videoilla ei oo esiintynyt toisia ihmisiä mun lisäksi. Mä nyt en silleen niin kuin lukitse sitä, että näin ei voisi ikinä olla, että joku toinen esiintyisi mun videoilla, mutta näillä näkymin, niin se ei ole vaan semmoinen juttu, joka mun kanavaan tavallaan ehkä sopii. Ja silleen, että jos joku haluaa olla YouTubettaja, niin sehän on helppoa nykyään, voi aloittaa, mutta sit toisaalta niin kyllä sitä jota ehkä voisi tehdä. Siinä oli viikko 234. Kiitos.